tämä laulu on nykyajan taiteilijoet. Oletteko kuullut ennen noet? Niitä nyt syntyy, kun sattela sieniä. Joukas on suuri ja joukas on pieni. Ja himputa, himputa, himpumpaa. Tämä poika polkataan rallattaa. Toiset istuu jo kunnian paikalla, toiset pekkarisen tatunkin paidalla. Siinä se on mies, joka lauluja laittaa, toiset vain tuloksista maljoja maistaa. Himputa, himputa, himpumpaa, tämä poika polkat aina rallattaa. Vaikka musiikki on taiteesta suurempaa, niin soittajat sen on yhä kurjempaa. Korvene puhalta ja viulu vaan yhtää, taskut on empty, se meinaa jo tyhjää. Himputa, himputa, himpumpaa, tämä poika polkat aina rallattaa. Kaikki taiteilijat ovat itse rakkaita, ovat toinen toistansa parhaita. Mutta turneen matkoja kaikki nyt laittaa jo Virsula Maijakin konsertti antaa. Himputa, himputa, himpumpaa, tämä poika polkat aina rallattaa. Sama ohjelma heillä on kaikilla, niihin Maijalla myöskin kuin Maikilla. Eipä heiltä löyty yhtään uutta, vaikka heitä kuunteli sataa kuutta. Himputa, himputa, himpumpaa, tämä poika polkat aina rallattaa. Mutta parempata meillä ei taiteessa näy nyt, vanhaakin roska se täytettä käy. Musiikista akkosia meillä ei oo kellään, mut ramofonin levyihinkin laulamaan mennään. Himputa, himputa, himpumpaa, täällä tämä poika polkat aina rallattaa. Meistä raskaalta tuntuu tuo arkinen työ, siksi turnekin matkoille lähetään myö. Joka nyt vaan laulu ja viisikin ossa ja konsertti antoo lähtee ja hoksaa, niin ääni saa olla kuin pässillä. Kerran ohjelmaa jatketaan jässillä. Kerran ohjelmaa jatketaan jässillä.